No mä oon Kai Ard Söderholm. Niin mä oon, kun mä ajattelen niinku taaksepäin, miten se alkoi jossain vaiheessa. Silloin oli ihan maisemakuvia. Se oli se, mitä kiehtoi jollain tavalla, mitä oli ympäri. Tai silloin, mitä mä olin nähnyt. 84-5 mä olin koko talven poissa maailmalla. Ja kun mä tulin takaisin, sit mä maalasin kuin Gauguin. Mä olin silloin käynyt Tahitilla. Enemmän kuvitusta mun mielestä, kun mä katselen nyt sitä taaksepäin, niin ei kai siinä aina ollut niin paljon sisältöä, että mä olin niin kuin ajatellut niin paljon siitä. Se tuli se, mitä tuli. 90-luvulla mä maalasin silloin öljyväreillä ja välillä maalaukset oli todella niin kuin paksuja. Ja kun mä pidin näyttelyn siinä Kirkkonummella Oranssiriihessä, niin mä olin itse siinä mukana koko ajan. Ja eräänä päivänä tuli kaksi naista sinne ja ne sitten keskusteli keskenään, että ne mun taulusta ja sitten sanoi, mutta tämä on ihan kiva aihe ja tämä on muuten niinku kiva tämä, mutta kyllä se on jollain tavalla mennyt tukkoon, että se ei niinku hengitä enää. Ne ei tiennyt, että mä olin se taiteilija siellä mukana, mutta välillä se tulee todella hyviä niinku palautteita ja siitä syntyy se, että mä jätin sen paksuuden pois. Mä halusin ilmavaa ja niin kuin akvarelliin melkein. Et silloin tuli semmoinen vaihe. Se oli aika pitkä vaihe, oikeastaan 90-luvun puolesta välistä kahteen luvun, joo, noin 10 vuotta. Kyllä mä samanaikaisesti tein kyllä abstraktia, in abstraktia maalauksia, mutta suurin osa oli just näitä, voi sanoa ihan esittäviä. Niin luonto tulee kyllä, niin kuin se, kun sanoitte, maisema oli aikaisemmin, nyt se luonto on niin kuin miten mä sanoisin, abstrahoituna jollain tavalla, että siinä on niin kuin merkkejä luonnosta. On tullut enemmän kyllä tämmöistä, kun sanotaan, että se on niin kuin käsitteellistä taidetta on tullut mukaan, niin kuin, että se on enemmän tämä idea niin kuin pelaa kuin se, miten se näyttää niin kuin se lopputulos. Et se on aika uutta minulle, että vaikka nyt on abstrakteja nämä maalaukset, monelle se voi olla vaikeampi hahmottaa ja saada siitä jotain, mutta näissä on paljon enemmän sisältöä, mitä ne kun oli, kun mä sanon, se on dokumentoiminen, niin kuin mitä ne aikaisemmin oli. Mä oon Annika Brandt ja mulla on täällä Helkama-talossa tää työhuone. Kutsutaanko tätä enää Kyllä, Helkama-taloksi? sillä Joo, nimellä. sillä nimellä. Ja mä oon ollut täällä 10 vuotta. Ja tää on mun työhiljaisuusretriittipaikka. Ja sä teet aika monella tekniikalla. Mä teen monella tekniikalla ja niin kuin mä sanoin, että olisi ihanaa, että mä voisin keskittyä vain yhteen ja tehdä samaa teemaa ja yhteen ja näin, mutta mun temperamenttiin ei se sovi, vaan että se vaihtelee, mihin tekniikkaan mä milloinkin niin kuin meen. Mikä on keskeisin aihe nyt? Keskeisin aihe. Siis mulla on aina, siihen mä oon ehkä tullut, että mulla on aina ehkä ihminen kyllä jossain muodossa mukana. Se on jotenkin nyt, sitten kun katsoo, niin kun mä katson myös näitä mun töitä ulkopuolisena, niin mä näen, että mulla on aika paljon ihmistä tai niin kuin kehoa. Maailman ihanin, koska tää on meren ympäröimä. Täällä on tää luonto ja hiljaisuus, paitsi heinäkuussa. Olen Heikki Kukkonen ja syntynyt Ilomantsissa. Ja mitäs muut? Niin. Ja Taiteilija. joo, olen taidegraafikko koulutukseltaan, eli siis taideakatemian koulussa. Sinne menin 1977 ja pääsin pois, tai koulu loppus 81 ja sitten ollut vapaana taiteilijana. Minkälainen sun oma työprosessi on? Kun mä teen. Niin. Välillä on hirveän hankalaa, se on luomisen tuskaa. Kun pitää tehdä uutta, niin sitten tuntuu, että ei tästä ei tule mitään. Mutta onneksi kaivokin on lukossa, että sinnekään ei voi hypätä, ja siellä on vähän vettä, että se tulee vain käpälät kengät kastuu, niin sinnekään ei voi hypätä. Mutta se on, välillä se on rankkaa, mutta sitten kun se alun saa, niin sitten hommat, ne sujuu.
sitten siitä rupeaa tulemaan sitä kuvaa ja sitten siitä tulee eri variaatioita. Ja sitähän ei jaksa koko aikaa tehdä, että tehdä aamusta iltaan. Sehän on tietty prosessi, pätkä, jonka sä jaksat tehdä ja sit väsähdät. Sitten on turha jatkaa, koska sitten jos olet aivan väsynyt, niin sä pilaat enää hommat. Ja monta kertaa sä työstät liikaa jotain, niin sitten menee pilalle. Sitten voitte, että tässä ei ole sellaista delete-nappia ole. Tietokoneessa et voi painaa taaksepäin poistaa sieltä, mutta tässä ei ole maalatessa tai kuvaa tekemässä, sinne sinulla ei ole sitä delete-nappia, että sä voit poistaa. Oletko sä usein vaihtanut tekniikkaa? Olen, mä vaihdan, koska se rikastuttaa sitä tekemistä. Se antaa jos teet kolmiulotteissa, kun meillä oli tämä backyard-veistospiha oli täällä, niin se antoi taas sitten uusia virikkeitä, että ensin mä tein, mitäs mä tein ekaksi? Joo, mä tein tuollaisia isoja reliefejä. Tuossakin seinällä on yksi. Niin tein semmoisia, mä ajattelin, että eihän tätä kukaan osta tämmöistä. Tää on liian iso. Isoja piti tehdä ulos, pitää olla iso. Ei se mikään pikkuinen kikkara näytä tuolla pihassa miltään, tuolla puutarhassa. Mä täytyy olla jotain suurta. No sit mä ajattelin, että no mä tein pienemmän. Sit mä tein pienempiä versioita. Täällä seinällä on niitä. Sitten mä ajattelin, että nämäkin on liian kalliita. No sitten mä tein tuommoisia värikonstruktioita, eli sommitelmia värillä ja paperille. Eli niistä tuli paljon edullisempia. Niitähän tuli sitten melkein 100, niitä 50 tuli erilaista. Joka kerta tuli erilaista. Se oli tosi hauskaa. Ja sitten se antaa taas myös, voi tähän grafiikkaan antaa uutta, kun mä teen metalligrafiikkaa. Ja sitten myös maalauksia. Aina ympäristö vaikuttaa minun tekemisiin. Missä mä asun, niin se ympäristö vaikuttaa. Nyt on vaikuttanut ja sitten metsäpusikko tässä ympärillä, mäntymetsät, niin näähän on nyt tullut mun kuviin hyökkäs. Ja kultaa mä olin käyttänyt jo, näissä on tätä lehtikultaa käyttänyt, ja sitä mä olin käyttänyt 90-luvulla ensimmäisen kerran. 90-luvun alkupuolella. Ja sitten se jäi pois ja nyt se tuli uudestaan. Mähän olen valokuvaaja, eli valokuvataiteilija, mutta mä en käytä valokuvaa hirveän perinteisellä tavalla, että mä yhdistän siihen maalausta tai tavallaan ajatuksen maalauksesta. Ja mä oon aikoinaan tehnyt osan mun opinnoista Kiinassa, missä mä opiskelin kiinalaista maisemamaalausta. Ja siinä vaiheessa mä olin jo opiskellut valokuvaa tosi pitkään, että mulla oli tavallaan semmoinen kyllästyminen jo siihen, että millä tavalla valokuvaa käytetään. Niin sit siitä siellä Kiinassa mulla heräsi semmoinen mun tavallaan se aihe, mikä mulla on vieläkin, eli maisema. Ja mä silloin kehitin semmoisen niin kuin prosessin, että mä maalasin peltilevyille ja sitten mä vedostin mun maisemavalokuvat siihen päälle. Ja ne oli kaikki tämmöisiä niin kuin kiinalaisia pyhiä vuoria. Mä tavallaan yritin ymmärtää sitä kiinalaisten ajattelutapaa ja sitten yhdistin niin kuin valokuvan ja maalauksen ihan tälleen hyvin konkreettisesti. Ja sitten mä oon tavallaan niin kuin sillä tiellä vieläkin, että mä kuvaan luontoa ja maisemaa. Mutta ne mun ottamat kuvat, niin ne on semmoista raakamateriaalia, mitä mä sitten käsittelen jälkikäteen. Joko ihan konkreettisesti maalilla tai sitten ihan digitaalisesti tietokoneella. Ja mun se, mikä mulla on siinä ajatus, on niinku semmoinen valokuvan vieminen tietynlaiselle ilmaisun reunalle. Että milloin valokuva muuttuu joskus toiseksi. Ja mikä on niin kuin se oleellisin asia siinä valokuvassa ja siinä tavallaan toden esittämisessä. Ja mun kuvathan on niin kuin aika kauniita ja semmoisia niin kuin eteerisiä ja voi sanoa, että epätodellisen olosia monesti. Mutta niistä maisemista aina niin kuin lukemaan sen, että mikä on oikeasti totta, mikä on ollut kameran edessä. Ja mikä on sitten tehty siihen jälkikäteen. Totta. Niin, no se on ollut valokuvan semmoinen peruskysymys aina.
että valokuva on aina liitetty niin kuin dokumenttiin jostakin ja niin kuin todellisuuden kuvaan. Ja vasta sitten, kun valokuvataide on kehittynyt myöhemmin, niin se on tavallaan sitten kyseenalaistanut sen valokuvan todistusvoiman. Ja se on mun mielestä hirveän kiinnostava kysymys se, että aina se, että valokuva on niin kuin kuva jostain, mikä on ollut kameran edessä väistämättä. Ja sitten se koostuu siitä valosta, joka sen kohteen on valaissut jollakin tasolla. Joo. Mutta vaikka mun valokuvat ei ole tosia tai ne ei niin kuin esitä todellisuutta millään tavalla, niin se on kuitenkin tosi kiinnostava kysymys. Voi sanoa, että niin kuin elämän todellisuus on vaikuttanut hyvin paljon siihen, että miten mä teen mun töitä. Et ennen vanhaan, ennen lapsia, niin mulla oli hyvin aikaa ja mahdollisuutta niin kuin matkustella Aasiassa ja käydä siellä tekemässä mun kuvia. Ja kyllä mä silloinkin kuvasin Suomessa, mutta en läheskään niin paljon. Mutta nyt kun me muutettiin Hankoon, niin mä oon siis tehnyt kaikki mun työt täällä. Eli ihan 5 minuuttia mun kotiovelta, niin siellä metsässä on käynyt kuvaamassa. Ja se tekeminen on muuttunut tosi paljon. Ihan vaan sen takia, että on niin kuin, tavallaan se mun ulkoilmastudio on siinä ihan vieressä ja pystyy seuraamaan niin kuin ilmastoa ja valoa ihan eri tavalla, kun et on sit jossakin niin kuin kuvausmatkalla. Miten se valo? No siis Hankohan on tosi erityinen paikka. Et se on niin kuin yksi syy, miksi me muutettiin tänne. On niin kuin se, että se meri ympäröi joka puolelta ja heijastaa sitä valoa ihan eri tavalla kuin jossakin muualla sisämaassa. Et se on niin kuin tosi erityinen ja muutenkin niin tämä on paikkana niin kuin luonnoltaan tosi erityinen. Siinä on niin kuin pieniä alueita siellä täällä, mitkä on vielä luonnontilaisia, mutta tosi hienoja. Jori Tapio Kalliola, mitä minä teen? Näitä ukkeleita. Sanotaan nyt maanantaista torstaihin. Ja viikonloppuisin minä käyn lauleskelevassa ihmisille ympäri Suomea. Palaan sunnuntaina takaisin ja tulen verstaalle. Joo. Jotakinhan se ihmisen pitää tehdä. Ja kun mä en oikein tule toimeen missään ryhmissä, niin sitten pitää ihmisen keksiä jotain, mitä se voi tehdä itse yksikseen. Ja niin. Minkä takia nyt ylipäätään joku tekee taidetta? Kai se on joku tapa nyt sit olla täällä olemassa ja sanoa omia mielipiteitään ja jotain ihmisen pitää tehdä. Ei mulla tähän nyt muuta sanottavaa. Jaksa ollakaan vaan. En ryhtynyt maanviljelijäksi. Tässä pääsee helpommalla. No joo, en mä nyt tiedä. Aika sympaattisia. Niillä on mielipiteitä, niin kuin kaikilla ihmisillä pitäisi olla mielipiteitä. Se on sitten surullista, jos ihmisellä ei ole mielipiteitä. Mutta mun mielestä nämä on vähän humoristisia ja tällaisia, niin kuin en mä tiedä. Niin. Sitä samaa tuupaa, kun tämä maailma on täynnä triljoona muuta taulua, niin se lisää sitä samaa paskaa, niin en mä oikeastaan sitten ei se nyt tuntunut oikein. Että niin. Jos olisin Anselm Kiefer, niin ehkä sitten maalaisin, koska silloin jotain, mitä kannattaa katsoa. Ja jotenkin mä tykkään tuosta kolmiulotteisuudesta ja mä tykkään siitä fyysisyydestä. Mä tykkään tehdä fyysisesti, koska mä olen myös tehnyt niin kuin fyysisiä töitä. Että en mä nyt ole aina ollut tämmönen loinen lusmu, niin kuin taiteilijat on. Yhteiskunnan loisia, vai mitä? Hallitus. Niin
Niin mä oon tehnyt fyysisiä töitä aina, niin mä tykkään myös että taiteen tekeminen on fyysistä. Se pitää niinku tuntua vähän jossain. Kyllä se on ihan hyvä, että on sitten näitä kukkien maalaajikin, mutta mä en ole sitten niitä. Että. Useimmiten on idea, useimmiten on joku vitutus, useimmiten on joku yhteiskunnallinen asia tai joku tällainen ihan ihmisyyteen liittyvä problematiikka tai muu askarruttava asia, joka minua askarruttaa, että lähden idea edellä ensin, harvoin estetiikka edellä. Ja sitten mä alan toteuttamaan sitä, mutta työ yleensä muuttuu matkan varrella kyllä joo. Joskus mä lähden kyllä joskus lähtee ilman ideatakin, mutta se on useimmiten lopputulos on sitten huono. Että siis tarkoitan sitä, että mulla on joku tietynlainen hirsi, tietynlaiset materiaalit käytettävissä ja sit mä katson, että mitä... Niin kyllä mä joskus saatan lähteä niin kuin jostakin, että on joku tietty puutteellinen määrä materiaalia, niin mä saatan sitten lähteä jotain tekemään ja sitten, mutta aina siitä, en mä niin kuin jätä koskaan sitä siihen, että se on esteettisesti jonkunlainen vaan, ei se, what? Siis täytyyhän siihen niin kuin joku idea löytää. Et sit istutaan niin kauan, että siihen löytyy joku idea, mutta kaikkein paras on, että on ensin idea, että siitä lähdetään sitten. Et ja se pitää olla joku ihan aito tunne jostakin asiasta. Täällä nyt näitä epäkohtia riittää niin perkeleesti. Useimmiten näin. Sitten mä kolppaan, mä käyn. Usko Eskolla varmaan moni hankolainen tietää, tuolla mä käyn kolppaa sieltä paljon kaikkea matskua ja tavaraa ja hirsiä mä kerään, mistä niitä saa. Kaikki kaverit tietää, mitä mä tarvin hirsiä, kaikenlaisia romuja, ne tuo mulle. Kaverit on tosi ystävällisiä, ne tuo mulle hirsiä, ne tuo mulle romua, se on aivan mahtavaa. Mä en tee näitä duuneja niin kuin myynti tarkoituksessa tai näin. Näitä saa ostaa, jos joku haluaa ostaa. Kyllä mäkin tarvin rahaa, mutta sellaiseen huoraamiseen musta ei ole, että mä niinku, tai siis se on jotain muuta, kuin se ei kuulu niinku siihen taidemaailmaan, missä mä haluan olla, että taiteilija alkaa olla joku elinkeinoharjoittaja tai yrittäjä, että se alkaa tekemään sillä niinku, what? Niinku, mitä helvettiä? Että siis, rupee suunnittelemaan appeja tai jotain muuta, mutta siis ei taidetta tehdä sen takia, että niinku, mikä myy. Että mä tiedän tämmöisen, tämä sointuu nyt tuohon porvarisperheen olohuoneen sohvaan, tämä värien levittely. What? Mutta ei. Tämä on mun tapani. Jokainen taplaa tyylillä, mutta mun on nyt sitten tämmönen, että pitäisi ne lasten harrastuksetkin maksaa, mutta sitä voi sitten vaikka ryöstää R-kioskin. Tuotantohan on nyt sanon puoli ilmasta, mutta kuitenkin tarkoitettu ihan normaali ihmistä kotien seinälle ja sen takia mä aika paljon käytän tämmöistä ihan mulla nykyaikaisia monistusmenetelmiä ja tarkoittaa, että muutamalla kympillä saa aika kivan taulun ja aikanaan William Turner, joka nyt on jonkinlainen esikuva kai ollut, niin sanoi, että eihän niitä että onneksi hän ei tarvitse niitä valtavia dokumenttimaalauksia tehdä sen takia, että hän saisi niistä toimeentulonsa, vaan hän tekee niin kuin kaikkea rakastamista vanhoista englantilaismaisemista tuhansia kopioita ja niille hän käytännössä elämänsä maksaa. Hän pitää ne isot taulut varastossa ja se saa kunnon korvausta niistä ja se on musta ihan fiksu lähtökohta. No mun nimeni on Riitta Luoma-aho. Ja mä kuulun Hangon kuvataiteilijoihin ja mä aika paljon maalaan tämmöistä fantasiaa.
Olen maalannut yli 30 vuotta, varmastikin jo. Ja löydän aina niinku uusia semmosia tarinoita ja mahdollisuuksia. Aika paljon mun tulee noita kasvoja, en tiedä mistä syystä, mutta ne kasvot puhuttelee mua aika paljon, koska niissä näkee niitä ihmisten eri tunnetiloja ja tämmösiä, että kaikki on mahdollista, että ei tarvii olla vaan aina jonkun tarvii olla niin kauniiksi laitettu, kun siinä löytyy se ilmeikkyys pelkässä jossain puupalassa. Tai yhdessä vaiheessa mä maalasin noita lintuja ja toi lintuplaneetta oli mulle sellainen, että mä sain sieltä niinku semmosia erilaisia, ne oli semmosia fantastisia juttuja, niillä oli aina hauska, niillä oli juhlia. Ja sitten oli, sit mä seurasin tässä pihallakin niinku lintujen liikehdintää, koska taito lentää oli ihan uskomatonta, mihin me ei tietysti pystytä kuin lentokoneella. Tapa, millä mä maalaan, on hyvin pitkälti sitä, että mä vaan aloitan jotain väriä sekoittaa ja luon siihen pintaa siihen pohjalle ja sitten yksi, kaksi, siellä on tullut taas jotkut kasvot tai joku tunne. Unimaailma on myös sellainen, mikä aika useasti tulee mun kuviin. Kukaan ei ole nähnyt niitä unia mun puolesta, mutta mä oon saanut ne itse nähdä ne filmin pätkät. Sen takia mä niihin voi tarttua kevyemmin. Minä olen jatkaa tässä ihan 105-vuotiaaksi saakka. Miksi ei? Koska ei ole mitään rajoitteita. Niin. Olen onnellinen tällä tasolla. Mitäs tähän muuta? Eilen just tuli pyörittyä tuolla Länsisataman ilmeisesti purkuvalmiessa tässä Englannin makasiinissa ja siinä komeessa komentosillassa. Ja yritin sieltä kuvia ottaa, mutta se on valtava halli, jossa sitten kuitenkin on vain muutama valopiste, että se ei ehkä visuaalisesti ole kovin, tai ei ainakaan kovin helppo sitten niin kuin siitä saada toimivaa kuvastoa. Sikäli kun olen huomannut, niin ei kovin moni ainakaan suomalaistaiteilija juurikaan kiinnostunut rakennetusta miljöistä ylipäätään, saatikas tästä, missä tämä vuosisatojen ja ikäpolvien uurastus näkyisi tämmöisessä puhtaimmassa muodossaan. Se varmaan juontaa jostain kouluaikaisista Rauman satamasta ja ratapihoista, että ne oli semmosia mun, ei nyt ainoita, mutta suosituimpia leikkipaikkoja, että kavereiden kanssa siellä aina juostiin partioita pakoon. Ja siitä saakka, kun kamera on keksitty, niin on se ainakin jonkinlaisena apuvälineenä ollut jo impressionisteista lähtien, että se tietysti miten sen valaistuksen ja värit ja muut kokee paikan päällä, niin sitä ei välttämättä siinä kuvien pohjalta erota, mutta yleensä mä, jos on mahdollista, niin teen tommosen A4 tai 3 nopean luonnoksen, niin merkitsen ne värit suunnilleen siihen ehkä jollain puuverillä tai muulla, jos on joku erikoisempi yhdistelmä, mutta nehän on yleensä aika suppeita väriskaalalta, että se on harmaan sävyjä ja joku ehkä sitten erottuu joku punainen seinä tai kone tai muu siellä. Fiskarsissa mä oon niitä ulos nostettuja koneita ja vanhoja tiilirakennuksia dokumentoidun, niin pelkästään semmoisen koneen, missä on useampi liikkuva osa, eli näitä niinhän täytyy hyvin tarkkaan tutkia, että miten ne, ettei siinä tule vaan joku epämääräinen möykky, vaan se on todella sen näköinen, että se on joskus toiminut ainakin, että se ei niin kuin ole semmoiselle mielikuvitukselle juuri sijaan.
muutenkin sen koen olevani enemmän ehkä dokumentaristi ja käsityöläinen kuin mikään hurja mielikuvituksessa käyttävä taiteilija, että mä, mun mielikuvitus on siinä, että mä löydän ne paikat, mitkä mua kiinnostaa. Mulle antaa, no siitä saa tietysti rahaa, tietysti, mutta toisaalta se on hirveän hauskaa. Ihmisten kanssa on hauska höpöttää, mä oon tämmönen hirveän hiljainen ihminen, niin se sopii mulle hyvin, niin musta se on hauskaa. Musta se on, ja sit nähdä, että miten ihmiset oppii kuitenkin. Mä opetan ihmisiä näkemään. Koska nehän näkee, että joo, toi jo näyttää tuolta, mutta sitten kato varjo, kato valo, vertaa tumma ja vaalean kohta, vertaa vieressä olevia, koska valosta ja varjoistahan kuva syntyy. Se ei ole pelkästään, että se on yksi tämmöinen, yksi tasapaksu ja sitten sommittelusta tietysti. Ja sitten mitä se mulle antaa? Mulle antaa sen, että mä saan olla ihmisten kanssa tekemisissä ja mä itsekin saan antaa mulle, että se antaa mulle vinkkejä johonkin muuhun työhön. Voi olla. Omiin töihinkin tulee siinä ideoita. Viime vuonna mä sain kuulla tämmöisestä paikasta, en ollut kuullut siitä aikaisemmin, ja sitten se oli ihan mystinen paikka, se oli vanha teollisuusalue, jossa oli kaikki rämähtänyt. Se oli hyvin maalauksellista. Joo, se on tuossa urheilukentän takana. Nyt se on kuulemma aidattu, sinne ei pääse enää, mutta sinne pääsi viime kesänä vielä. Ja se oli tosi mielenkiintoinen. Se niin kuin, siellä kyllä mielikuvitus rupesi leijailemaan ja sitten miten hienoja kulmia sai ja valoja ja varjoja. Ja niistä nyt sitten tulee, tämä Kaija rupesi touhumaan sitä näyttelyä ja siihen tuleekin isompi projekti sitten. Sinne tulee graffitimaalaus, tulee S-Marketin, sinne siihen ratakadun seinään tulee. Niin siitä tulee hieno. Ja se oli, ihmiset tykkäsivät siitä, koska siinä ei tarvinnut ajatella, että onko mökki vinossa tai lauta vinossa, vaan mitä enemmän saat roskaa ja rojua, niin se on sitä parempi. Ja sehän toimi. Minkälaisia teitä siellä tehtiin? No, tuli öljyvärillä, pastellilla, kuivapastellilla, vesivärillä, piirroksia, kaikkea mahdollista, eri tekniikoita ja myös valokuvia. Ihmiset kuvasivat, koska sehän rupesi kiinnostamaan se valokuvaus ja kaikki tämä, niin siitä tuli tosi hieno. Se syntyy, se tarve löytää jotain, niin se syntyy aika paljon siitä alkuperäisestä, mitä mä alan työstämään, niin siitä materiaalista, että mitä se inspiroi sit hakea kaveriksi, niin joku puuveistos, niin jos siihen laittaa yhtäkkiä vaikka jotain betoniin tai jotain metallirouhetta, niin jona kertana jonkun teoksen yhteydessä, niin se niin kuin suorastaan himottaa, että se on löydettävä. Ja sitten kumma juttu löytyy, jostain löytyy. Omista kätköistä tai sitten jostain metallin sorvaamolta löytyy upeata sorvijätettä. Ja sitten sitä vaan laitetaan jonkun puun kanssa yhteen tai jonkun kanssa yhteen. Niin se on aika mielenkiintoista, jännittävä puuha. Joo, se voi olla, että ei se tule koskaan valmiiksi. Sitten se voi olla, että se tulee jonkun vuoden päästä, se vastaus, että mikä se on. Että mä yritän aika pitkälle, niin pitkälle kuin mahdollista, pitää sen auki. Että jos mä liian aikaisin, niin suljen sen ja nimeän sen tai mielikuvitan sen, että se on semmoinen ja semmoinen, niin sitten se kangistuu. Että sitten se, niin kuin, se rikkaus, mitä siihen muuten voi saada, kun se on auki, niin sitä voi niin kuin varjoida ja vaihdella sitä niin kuin näköärsykettä, mikä sun on työn kohteena. Niin mua kiinnostaa just se, että mä pidän sen auki maksimaalisesti, ilman nimeä. Koska jos sä lausut niin kuin sen nimen, niin taide ei jätä niin kuin jälkiä, se häippäisee hyvin äkkiä. Et siinä pitää jäädä semmoinen salaisuus siihen. Se on inspiroiva. Katsoja mieltää kaiken näkemänsä, on se sitten taulu tai reaalitilanne, maisema tai katutilanne, mikä tahansa, niin
katsojahan se aina sen todellisuuden muokkaa. Se tulee silloin, kun mä teen niitä. Ja niissä tauluissa se johtui niin kuin tekniikasta. Tekniikka auttoi mun löytää semmoinen pyörivän liikkeen. Ja sen tekniikan yksi työväline oli toi rälläkkä, kulmahiomakone. Sehän pyörii. Ja sillä kun tekee niin kuin kuvioita ja mielellään sattumanvaraisia kuvioita siinä alussa, niin se jättää kuitenkin siihen levyyn, puulevyyn sen pyörivän liikkeen. Ja se oli se syy, miksi niissä monessa oli se liike. Se ei lähtenyt musta, se lähti rälläkästä. Mutta se kaiken kaikkiaan se työmetodi on sulla niin kuin etsivä. Se on etsivä. Se on tosi kivaa. Joo. Mielenkiintoista. Ja kokeileva. Kokeileva, joo. Tämän ikäisellä ihmisellä on ihan hyvä yrittää pitää niin kuin itsensä auki niin kuin erilaisille vaihtoehtoille, ettei jämähdä johonkin syynvinkkeliin ja ala toistaa sitä, niin se ei ole enää niin jännittävää. In Brazil we have hot weather, but the difference that is that in Brazil the sun goes down. So after 6 o'clock it's night and it's fresh. Well, first of all, I work with oil on canvas, basically, that's my technique. I use a very transparent colors normally, so that's how I can get the layers and volumes. That's how I mostly build the paintings. And then for the subjects, I change my subjects from time to time. So I find things around me that can be interesting. I make some tests and I find out that it can be a collection and I start working. It takes me around from 2 to 3 years to have a collection. And the basic idea is that these are simple things around me, so things that sometimes I don't notice, so I ask myself all the time what is around me that I don't see, and then that's like this. And and after that, after 2-3 years, I have 20 paintings, and that's more or less enough to understand that subject and to show what I have to show. Rio Negro was a collection of pieces of Brazilian wooden boats. And they are very colorful, and the colors change, so that was the idea. I always collect my objects before I start working, so I had a collection of pieces of a boat, and before that it was Fenica. And Fenica, they were pieces of a Finnish birch. And it started again like a simple thing because, before that I had wood. And then I had a collection of pieces of wood, and I said I need to have a piece of a birch because I think it's very beautiful, very complex, very beautiful, very full of colors. So that's how birch came. And then it was 3 years of work with birch, and that is very much the Finnish nature. And not only hanko, but cultural and these aspects of Finland. So it was, I cannot say it is hanko, but it's Finland. So that's the idea. With the money, this is Brazilian money. The money that, the name is real in Portuguese, Rio, if you want to read it in English, which is interesting because it gives many meanings behind the idea of the word. And also for the money, it started like this. So I think, well, what is with me all the time that I don't pay attention? So I said, okay, money, you have in your pocket, but you never know what is it about. I'm sure you cannot say what you see in the money you have in your pocket now, probably. Maybe you know. The euro. Anyway, the euro is another thing. But then I was thinking about money in general. And then when I started digging into the idea, it is too complex. And then I said, okay, it's impossible to get, because every money shows a different culture, ideas, colors, and everything. So it's huge. And I decided that I should short it, and I choose Brazilian.
for many reasons. I'm a Brazilian, so that's a good reason for that. And the Brazilian money is very beautiful because you have only animals. You don't have these generals and big buildings and stuff. So it is Brazilian animals and some that are in extinction. So it's nice to show them. And so for the money, this year I have Jorn Donner's shoes, like I told you. And it is very interesting because it's Jorn, it's very special. And then you opened a gallery. Yes. Yeah. Yes, the gallery is it's interesting because it is the first idea. You see, this atelier is an old building. It's from 1903, I think. And then when we started coming here, it was in a very sorry state. The roof was no more, so we had to rebuild. And the other side of my atelier was a deposit of old stuff. And because it was an old barn, there was machines for seeds, or I don't know, but it was a mess. Mm. And then I needed some more space, and I say, okay, I will clean this space and put my things there. When you start touching in an old building, you find out that you have to start from scratch because it is in a very bad shape. So we had to change everything, and because of it, I said, okay, so let's do it well. And then we have that space. It was the first idea, it was to put my things, because I sometimes when I have a whole collection, I don't have enough space. But then it was such a nice place, and then I started receiving visitors, and then every second year now, I show another artist. Aika paljon mä maalan niinku puulle tai sit levyille, MDF-levyille. Mä maalan siksi, että ne pysyy suorina, ne ei taivu. Jos mä oon jossain kävelyllä ja mä huomaan jotain, mitä joku on heittänyt pois, tai mä näin täällä, mitä mä oon säilyttänyt vuosien aikana, yhtäkkiä mä huomasin, että ton mä voi käyttää, että se on joku pieni kappale puusta tai mitä on. Voi olla aika huonossa kunnossa, mutta kuitenkin siitä syntyy semmoinen hauska idea, että se voisi tehdä jotain siitä. Ja se innostaa mua jollain tavalla. Tämä ajan kulu on niinku nyt tällä hetkellä tärkeä. Että kai se riippuu iästäkin, että jos mä olisin 20, mä en maalaisi niinku sitä. Mä teen kaikenlaisia jälkiä niinku puulle. Tai sit mä laitan joku rosoinen pinta ensin niin kuin pakkelilla tai mitä vaan, sementillä, vai se riippuu ihan työstä. Se on koko ajan, se on löytöretki, se mitä mä teen. Että en mä tiedä, mitä mä teen huomenna. Se on kyllä auttanut minua sillä tavalla, että kun mä ajattelen aikaisemmin, mulla oli niinku semmoinen mielikuva jossain päässä, että tämä nyt on se maalaus ja näin se pitää näyttää ja olla. Mun nykyään se on enemmän niin, että mä teen monesti niinku sillä niinku leikkimielellä nämä jutut, että ei tarvitse aina onnistua millään tavalla. Että joskus se menee ihan pieleen ja siitäkin voi tulla jotain ihan mielenkiintoista sitten. Taide antaa todella paljon ajatteluaineksia ja sitten niin kuin sillä lailla ajattelu antaa taidenäkemyksiä, että erilaisia elämäntilanteita, niin kun me koetaan, niin ne ajatukset, mitä me silloin koetaan, niin niitä voi myös niin kuin heijastaa luontoon ja erilaisiin kompositioihin ja tavallaan ollaan niin kuin sillä lailla prosessissa, että kumpi on ulkopuolinen, kumpi on sisäinen, niin joskus on vaikea sanoa sitä, että mikä lähtee sisältä ja mikä tulee ulkoa. Tai se on semmoista niin kuin vuorovaikutus parhaimmillaan. Niin, sen taidetila, jos niin voi sanoa. Taiteestahan on aika paljon semmoinen myytti, että se on niin kuin jossain norsuluuro tornissa oleva mystinen olento, joka on inspiraatiossa ja kokee jotain
salaperäisiä oloja ja sitten se ruokkii muita ihmisiä siitä, niin se on aika hassun stereotyyppinen näkemys, että mutta ehkä taiteilija on kiinnostunut semmoisista taidetiloistaan, että siitä tulesta, joka palaa silloin, kun on hyvä duuni meneillään, niin se tuntuu hyvältä. Ja siinä on samalla myös semmoisia niin kuin runoutta siinä mielessä, että kun ei aina pysty sanomaan, että mitä siinä tapahtuu, mutta tuntee ihan selvästi, että siinä tapahtuu jotain ihan oikeaa. Niin ei runoilijakaan sano koskaan, että suoraan, että mikä se homma on, mitä hän kuvaa. Hän antaa viitteitä sieltä, täältä, tuolta. Että, no, on proosallistakin taidetta, vaikka kuinka paljon maalaustaiteessakin, niin eikä siinä mitään. Sitä on niin paljon erilaista tapaa ilmentää. Joo, se oli iso. Minäs vuonna se oli 90-luvun vaihteessa se oli. Niin mua pyydettiin sinne silloin, kun oltiin paperilla oli se, ja se oli rakennusvaiheessa, se oli keskevielä se auditorio, siellä oli vain pari palkkia pystyssä, mutta pyydettiin sinne, että voisitko tulla tänne katsomaan sitä paikkaa, että voisit suunnitella tämmöisen. Ja sinne sitten suunnittelin tämmöisen 18 metriä pitkän reliefin, joka menee sinne auditorion laskevaan katsomaan, sinne tuli sitten. Siitä tuli mun mielestä aika hieno omasta mielestäni. Se on vaaramaisema, mutta se toimii myös akustisena elementtinä siellä. Se oli hauska juttu, kun tehtiin se virastotalo. Mä tein sitten pienoismallin, ensin pieni pienois, suunnitme vai siväriluonnos, ja sitten yksi kertaa 1:50 sitten pienoismalli oikeassa suhteessa. Ja sitten mä olin tehnyt sen, kaikki ne tikut sinne ja kaikki laittanut lattiat ja seinät ja ovet ja kaikki, mitä siinä oli sillä seinällä. No sitten se arkkitehti vei sen sitten rakennuskokoukseen, näiden kunnan isät istuu siellä ympärillä. Sitten se oli pannut sen keskelle pöytää ja sitten aivan hiljaista on ne kaikki kattoo sitä. Ja tuohon täytyy kyllä, kun seinälle tuo suoha, niin oli hyvin niin kuin, että miten tuo? Ja sitten mä kysyin, no sitten ne hyväksyi sen kuitenkin. Toinen oli sitten, sitten siellä rakennettiin tämmöinen kylpylä ja uimahalli, niin sinne tuli sitten kaakeliteos. Ja siellä mua taas pyydettiin siinä vaiheessa, kun onneksi pyydettiin, se oli kiva juttu. Sitten mä voin piirtää sinne. Sitten mä suunnittelin sinne kaakeleista, koska se on kostea tila, uimahallissa on kosteita, niin normaali kaakeleista, oliko ne Partekin kaakeleita, mulla oli koko sävyvalikoima oli käytössä, ja sitten mä siitä suunnittelin 36-neliöinen kaakeliteos. Ja se oli hauskaa kyllä. Ruutupaperille, mulla oli puuvärikynät oli numeroitu kaakelien sävyillä, ja niillä mä rupesin piirtämään, ja niihin ruutupaperille piirsin sen kuvan, ja sitten se nostettiin, mä olin sitten tuon laattamiehen apulaisena siellä, kun laitettiin sitä ylös. Mä olin kuukauden, kun mä olin siellä Raksalla töissä. Mä oon siis hyvin pitkään kuvannut ihan filmille, siis ihan kameralla keskikoon negatiivifilmille. Ja vasta ihan tuossa muutamia vuosia sitten mä oon niinku siirtynyt kokonaan digikuvaukseen. Että mulla ei sinänsä ole mitään niin kuin nostalgiaa filmiin liittyen, että se on enemmän ollut rahakysymys, että onko varaa hankkia kunnollisia digilaitteita vai ei. Vaikka mä tavallaan teen niin kuin teknisesti asioita ja olen kiinnostunut tekniikasta ja näin, niin se ei ole ollenkaan se pääasia, vaan että mulle kelpaa ihan kaikki millä pystyy jotain tekemään. Että mä esimerkiksi, mulla on yksi projekti täällä, mä teen tuollaisella isolla skannerilla osan mun töistä ihan täällä studiolla. Ilman kameraa, pelkkää skanneria käyttäen. No se oli myös tämmöistä niin kuin käytännön sanelemaa, että on niin pienet lapset, että työpäivät ovat hyvin lyhyitä, niin silloin pitää olla todella tehokas ja hyvin niin kuin kekseliäs, että saa jotain aikaiseksi. Niin mä aloitin sitten täällä semmoisen projektin, että mä kerään kasveja, kukkia, oksia, ihan mitä vaan, naapurin pihalta, kukkakaupasta,
Ja sitten mä oon rakentanut semmoisen niin kuin mini-studion skannerin päälle. Eli ihan niin kuin sen pinnalta ylöspäin. Ja sitten mulla roikkuu tuolla katossa sit semmoinen studiotausta. Ja niissä duuneissa niin se idea on tavallaan se, että ne käsittelee niin kuin valoa ja aikaa. Että se skannerin tuottama valo on, se on niin erityinen ja sen terävyys on niin kuin, lähes niin kuin epärealistinen se toisto, mikä siinä on, että se luo semmoisen niin kuin toisen tason siihen. Mä olen kuvataiteilija Hanna Ugla ja olen taidemaalari. Maalaan tällä hetkellä enimmäkseen isoja öljyvärimaalauksia ja ekspressiivisiä värit on mulle ollut aina tosi tärkeitä tunteiden ilmaisuun. Mä voin vaikka näyttää tässä muutamia. Mä maalaan usein niin kuin monta maalausta yhtä aikaa. Ja joskus saattaa tulla jotakin esittävää. Et esimerkiksi tässä on tullut aika lailla esittävä maalaus. Mutta usein ne on ensin vähän esittävämpiä ja sitten muuttuu enemmän abstraktiseksi. Sitten yleensä kun prosessi loppuu, kun on tehnyt vaikka vuoden ja on näyttely ollut jo, niin maalaan sitten mustavalkoisia akvarelleja. Et se tavallaan niin kuin puhdistaa mieltä sitten niistä väreistä ja sitten taas tulee se tarve ottaa värit esille ja jatkaa maalaamista. Ja tässä Hangartissa olin ensimmäistä kertaa viime vuonna mukana ja se oli niin kiva kokemus tavata ihmisiä niin kuin lähiympäristöstä, jotka tuli kysymään ja mitä tekee, kun tämä on kuitenkin aika yksinäistä työtä, kun on omassa ateljessa ja työskentelee ja sitten kerran parissa vuodessa tai kerran vuodessa on näyttely. Ja kun on ne avajaiset, niin on niin paljon ihmisiä, niin aika harvoin pääsee kohtaamaan ihmisiä sillä tavalla ja puhumaan siitä tekemisestä ja ihan rauhassa, niin tämä on ollut tosi sillä tavalla kiva olla mukana, niin sen takia päätin, että olen mukana vielä tänä vuonna tässä. Joo, kyllä mä sanoisin näin, että esimerkiksi nämä kaikki työt, mitä mulla on täällä nyt tällä hetkellä, niin on vähän niin kuin saanut inspiraation luonnosta. Et esimerkiksi toikin on siitä niin kuin se lummenlammi ja niin kuin erilaisia, kun kävelen paljon luonnossa täällä. Et muuten on tehnyt enemmän ehkä kantaa ottavia töitä sillä tavalla. No, tällä hetkellä voi ajatella niin, että luonto on aika tärkeä ottaa kantaa luonnon puolesta. Et sillä tavalla nämäkin on ehkä kantaa ottavia. Mutta ja kyllä tämä valo ja värit täällä ja meri, niin kyllä ne on tärkeitä mulle. Tämä ryhmä on Club Concolor ja sen nimi on tämmöinen kansainvälinen, koska meillä on eri kieliryhmiä mukana tässä ryhmässä, niin otettiin tämmöinen nimi. Ja tämä on kerho. Tämä ei ole mikään järjestö, meillä ei ole puheenjohtaja, meillä ei ole mitään tämmöisiä virallisia tahoja, kun pitäisi tehdä. Me vaan nautiskellaan ja ollaan yhdessä ja maalataan. Ja tämä on tosi monimuotoisia jäseniä tässä, ei monimuotoisia siinä mielessä, että olisi vaan se, että maalataan eri tekniikalla. Meillä on akvarelli, meillä on öljymaalausta, meillä on akryylimaalauksia ja sitten vielä temppera. Ja me maalataan ja viihdytään. Ja kuinka usein te tapahtuu? Kerran viikossa maalataan yhdessä täällä ja meitä on sitten tosiaan 19 jäsentä. Kyllä, joo, me nyt tietenkin pitää olla joku porkkana aina tähän työntekoon, niin meillä on näyttelyjä, että tämä nyt on tämmöinen koottu, mitä meillä kotona löytyy, mutta nyt syksyllä niin meillä on 10-vuotis näyttely, jonka nimi on Home Sweet Home,
koska meillä otsikoita on myöskin ollut suomenkielisiä, ruotsinkielisiä ja sitten vironkielisiä. Nyt meillä on englanninkielisiä nimeke. Ja se, millä me eniten ollaan reissattu ympäri, on tämä kopio, näiden suurten mestareiden kopiotauluja. Se on ollut aika tykätty näyttely. Niiden kanssa käytiin Haapsalussa. Ja muuten meillä aina silloin tällöin on näyttelyjä. Niin, mitä voi sanoa muuta kuin, että on hauskaa. Hauska maalata yhdessä. Ja se, mikä on, niin kuin puhuttiinkin, niin mä uskoisin, että me inspiroidaan toisiamme, mutta ei kopioida. Niin kuin, mutta se synnyttää jotain, silloin haluaa tehdä. Tämä ryhmä toimii oikeastaan, mun mielestä tämä on vahvuus, että tämä ryhmä toimii niin, että kahvitauolla niin me päätetään kaikki asiat yhdessä, suunnitellaan yhdessä, keksitään nimiä, keksitään projektia yhdessä, että on tämmöinen yhdessä tekemistä. Hmm. Det är väl lättare att berätta egentligen om hur han inte arbetade, för att han höll på hela tiden, kan man säga, oavbrutet. Till och med när han sov. För han kunde ha drömmar. Han kunde ha de förfärligaste mardrömmar. Vilka förstås kom sig av att han läste så mycket bedrövligt och hemskt i fråga om politik, miljöförstörelse, människoförföljelse, allt sånt. Och det där kunde han ju inte koppla av, så hans undermedvetna fortsatte att bearbeta det i sömnen. Så att det var bra ofta som jag fick väcka honom. Jag hörde hur han skrek och grymtade där bredvid och fick lägga tassen på honom och säga att det är lugnt, det är lugnt. Men sen efteråt så kunde han komma ihåg vad han hade drömt och återge det igen i bild. Så en hel del av hans starkaste och mäktigaste teckningar, de kom just av hans mardrömmar. För honom var det viktiga då att avbilda också det som han tyckte var vackrast i världen, och det var dansande kvinnor. Så därför så var hans arbetssätt kom i flera olika, jag vill inte säga ränder, men för de gick också in i varandra. Men i olika dimensioner kanske. Också på den här utställningen så är det mycket av de här dansande kvinnorörelserna. Och hans ambition var att fånga rörelse. Och han så ritade snabbare och snabbare och snabbare. Och en del av hans bilder som han tecknade direkt efter levande modell, efter pågående dans, var som en sorts stenografi. Och jag tyckte själv att de såg mest ut som ihjälslagna myggor. Men han själv kunde se något annat i det och komma ihåg att den där linjen betyder att hon gjorde så här. Men han gjorde förstås skulpturer också, och de skulpturerna de gjordes först på en stängselnätsstomme och sen ovanpå dem gips. Så då var det bara vitt, vitt, vitt. Men han tyckte inte om den där döda vita ytan. Så han hällde tusch på dem. Och därför är de där svartaktiga, gråaktiga. Och det tog fram rörelsen bättre än bara det där döda vita skulle ha gjort. Och det var därför han också lämnade den här ytan ojämn. Men sen var det också de där dansande kvinnorna, afrodansen. Det var afrodans som han mer och mer blev förtjust i. Och han försökte göra dansande kvinnor med i olika färger, men det var blått. Det var det blåa som var det viktiga för honom och som blev det som var, kändes rätt. Så han började dansa afrodans själv. Han gick i en kurs här i Hange. Men han började för sent och han tog i för häftigt så att knäna höll inte. Men han sa att det där var oerhört viktigt, att i egen kropp känna den där rytmen och det där stampande. Och i motsats till annan dans som
går ut på att man ska göra sig så lätt som möjligt. Så när afrodansen är jordisk och tung och stark. Så att de sista åren när han levde så omgavs han av blåa dansande kvinnor. När det gällde skulptur så gjorde han ju skrotskulpturer, såna satiriska och ganska hemska. Just av det där släktet som hans mamma kallade fula gubbar. Så att här var nu världsordnarsviten som är gjord av dynamittunnor som fossit, det hette inte då, fossit då, det hette bara dynamitfabriken. Dela ut i Hangöborna att packa sina ägodelar i när staden måste utrymmas. Det blev då en serie som heter Världsordnarsviten. Och ja, tomma i huvud och stora i gape. Det är fortfarande alldeles aktuella. Men sen annars så var det ju skrot av alla slag som han återanvände och fick till en sån märkvärdig uttrycksfullhet. Och en del detaljer är också, kan vi säga, krigsminnen härifrån Hangöudd. Den där ena galna guden där uppe som har en rysk hjälm på huvudet, en genomskjuten rysk hjälm. Den hittades under en buske i Öby. Och den har också en gevärspipa i mun som, en, så där som man kan tänka sig att det är en riktig pipa, rökpipa. Och den grävde vi upp ur trädgårdsjorden. Jag tror inte att det skulle gå med att säga i korthet vad han ville. Men på ett sätt är att man inte får vika sig, ge efter för det som är orätt. Och att man måste akta sig. Man får inte bli rädd. Man måste vara modig. Inte ge sig fast det kommer övermakt och slå den på snotte som det heter. Böcker finns det väl en 8. Konstverk finns katalogiserade över 60 000. Och vi har nu en familjen och några till, en stiftelse vars uppgift är att bevara den här samlingen. Och vad vi hoppas på att det småningom ska bli ett museum här i Hangö. Och vad hon själv ville var att få till stånd ett sorts Hangö kulturhus. Där allt det här fina och märkvärdiga som finns här i Hangö ska kunna samlas under samma tak. Se on selvä, että se mikä Hangossa kiinnostaa, niin on tämä, just tämä merellisyys ja avaruus ja tämmöinen niin kuin tietynlainen niin kuin irrallisuus todellisuudesta. Että se mikä mun näissä ranta- ja merikuvissa varmaan ihmisiä viehättää tai minkä takia mä itsekin tykkään niitä tehdä, juuri semmoinen tietynlainen puoliabstraktisuus, että se, vaikka siinä on ehkä niitä uimakoppeja, kalavajojakin, niin se kuitenkin se miljöö voisi olla melkein mistä tahansa. Että, ja sen taivaan ja meren ja kulloisenkin ilo tämmöisen säätilan sitten konstruin jälkikäteen, mikä tuntuu sellaiseen niin kuin mielentilaan tai muuhun miljööseen sopivalta, että ei niissä läheskään aina aurinko paista. Ja juuri tuo valon vaihtelu, vaikka se sitten minimoituu talvisaikaan, niin se on ehkä haasteellisempaa kuitenkin kuin tämmöinen puhdas sininen taivas. Sen joutuu tutkimaan niitä valon ja meren heijastumia ja kaikki tämä. Mutta en nyt näe, että se Hankohan on kuitenkin kaikista niistä kaupungeista, mitä aikanaan kiersin, kun 90-luvulla etsin vähän, sanotaan, mielenkiintoisempaa ja antoisampaa kuvantekomiljöitä kuin mitä se Helsingin lähiö ja sellainen keskusta, vaikka se ei ole pitää nykyiseen menoon verrattuna, niin kyllä Hanko musta oli niin ihan selvästi ykkönen siinä ja en mä täällä ole vieläkään oikeastaan semmoista ongelmaa kokenut, että kun me aina löytäisi kiinnostavaa puuhastelua, jos ei muuta, niin menee tuonne Varisniemen kärkeen ja katsoo miltä meri ja taivas näyttää, eikä ne koskaan näytä
kahtena päivänä samanlaiselta, paitsi ehkä tällä kelillä, jos tätä jatkuu viikkokaupalla, niin voi olla. Mutta kuitenkin tämä elää niin kuin vuoden aikojen mukaan. Jag är Gun Sihtola, gift med Esko Sihtola, som är det här galleriets huvudkärna. Det här, han är född 1937 i Kristinestad, men han dog i fjol 15 augusti 2017. Han gick i skola, han bodde sina första 15 år i Kristinestad, och där tyckte han alltid om teckning i skolan. Han blev intresserad av att måla, genom det att hans teckningslärarinna, hon hade en tävling. Hon hade med sig ett äpple, och den som ritar bäst av äpplet så får hela äpplet. Då det ville han ha, så han tecknade, han vann och fick sitt äpple. Efter det så for han, efter 15 år så for han till Helsingfors. Där jobbade han på Kemp några år. Och för, så kom han till Hangö därifrån för Kemp skulle rivas. Så tog de kontakt med honom från Kemp för några år sedan, och de köpte flera tavlor av honom som de har nu antingen på krogen eller någon annanstans. Han har haft många kurser och många utställningar. Kurserna hade han i Hangö. Han hade finska och svenska arbetskurserna. Och sedan hade han sommarkurser som drog många människor. Så utställningar har han haft i alla länder, till och med i USA, i Washington. Och i de här närmaste länderna, Sverige, Finland, Danmark och i Estland, Frankrike. Och alla, England är ju viktigt genom det att han är med i ett stall där. Och han har tavlor där till påseende ännu. Se onkin hyvin vastuunalainen kysymys toi, että se olisi hyvä, että päättäjät ja suunnittelijat konsultoisi taiteilijoita, jotka on sitten kouluttautunut, ja ne, jotka on kouluttautunut, minä en ole koulutettu taiteilija, niin on harrastelija, niin jotka on kouluttautunut siihen, niin että käytettäisiin sitä tietotaitoa hyväksi, mitä se ympäristö kulloinkin, mitä väriä se niin kuin haluaa se ympäristö, jotta siinä tulisi ympäristöystävällinen. Ja mitä se ystävällisyys sitten on, se voi olla virkistäytymistä, että se voi virkistää meitä paljonkin, antaa niin kuin meille kiksejä ja positiivista energiaa. Tai sitten se voi olla joku herättävä, joku jossain kohtaa, niin joku yhteiskunnallisesti herättävä, muistuttavaa. Että meillähän on, vaikka meillä on ihan upea yhteiskunta Suomessakin, ja varsinkin Suomessa, niin on täällä kuitenkin paljon semmoista, mitä me ei saada unohtaa. Ja taide voi olla semmoinen väline, jolla voi muistuttaa, että olisi hyvä tehdä sitten jotain näille epäkohdille. Kun mä kuljen tuon keskuskoulun ohi, niin se on vähän semmoinen, oliko se Ceausescu-mainen tai semmoinen kolossi. Niin mä näen aina mielessäni, että jos ne ikkunan pokat sieltä täältä maalattaisiin sopivilla väreillä, jotka sopii siihen ympäristöön, ne saa olla aika herättäviäkin ne värit, mutta ei suinkaan kaikkea poki, ei muutamia, että saa semmoisen musikaalisen rytmin sinne aikaiseksi, se olisi tosi upea, niin se virkistäisi ja antaisi koululaisille ja ohikulkijoille sitä jotain vireyttä. Ja sitten on toinen, mikä tulee mieleen, toi silta. Et mä en tiedä, paljon se tulisi maksamaan. Ei se välttämättä niin hirveästi tulisi maksaa. Antaa jollekin niin kuin ryhmälle
kilpailuttaa se, että minkä, millä lailla sen voisi muuttaa ihan upeaksi, jota voisi ihailla, kun siitä ohi tai alta ajaa. Nämä nyt tuli mieleen. Sitten on nämä graffiti ja muut vaihtoehdot, joita voi ihan hyvin hallitusti käyttää. Get gas like a lit match, kick gas, spit fast, spit past you with a dash on this track coming at you. Bad news for your bitch ass when I blast you. Give you whiplash, watch my lips smack you. Watch your lips crack and smile, I'm wild like a baboon. Eat your bad tunes, suck 'em up like vacuum. Cooped up like a rooster, who knew Coop was a little cuckoo. Cooper was a nickname, got behind the bars like an enemy. Mutta jos se on taidetta, se graffiti, jos se lähtee tekijänsä niinku sydämestä ja tekemisen palosta sillä oikein, niin, jos siinä on semmoinen taiteilija takana, niin se on tervetullutta. Että se on kans, se voi avata silmiä, meidän ohikulkijoiden silmiä, ja se voi virkistää ja antaa sitä visuaalista kulttuuria meille nautittavaksi. Mä en noista muraaleista jotenkin, mä en niistä oikein, koska niihin voi kyllästyä tosi nopeasti, että semmoiseen esittävä se iso seinä. Mutta jos mä näkisin nykytaiteen, niin maalauksen jossain isossa seinässä, niin Korsmanin kadulla, kun tullaan sillalta päin, mennään itäänpäin, niin siinä on se punainen tiiliseinä, niin jos mä näkisin siinä, saisin nähdä siinä jonkun nykytaiteen maalauksen, niin kyllä mä hihkuisin ilosta. No just äsken kerroin, että nämä männyt on vaikuttanut, ja luultavasti tämä on, kun tämä on niin pieni kylä, tämä Hanko, niin täällä on rauhallista. Sitten kun tekee, niin sitten täällä ei ole niitä sivutoimintoja. Kaupungissa on niin paljon kaikkea muuta, pitää lähteä elokuviin ja on sitä ja tätä tuota. Onhan täälläkin elokuvateatteri, mutta kyllä mä elokuvista tykkään, mutta täällä on oma rauha tehdä töitä. Se on mielenkiintoinen. Sanotaan niin, että Hanko oli semmoinen paikka, kun mä Kemiöstä kotoisin, se on Linttuteitse, se on lähellä. Meri on lähellä, se on, ne puitteet on oikein. Mutta tämä talo sitten oli semmoinen, että se jollain tavalla sopii mulle. Kun siellä on erillinen se talo tuossa, missä mä voin laittaa työhuone. Ja sitten se on sopivasti vanha. Täällä on se kulunut pinta ja kaikki on ollut. Ja se ei koskaan ihan valmistu. Mielenkiintoista oli sekin, että kun me tultiin, mulla oli se mielikuva Hangosta, oli just tämä nämä huvilat, mitä me kaikki tiedetään. En mä tiedä niin kuin tästä paikasta esimerkiksi, ja moni ei tiedäkään, koska se on täällä vähän kätkössä. Mutta se kun mä näin, sitten kun me tultiin tänne uudestaan, kaikki nämä niin kuin rosoiset pinnat, ensin se oli kiehtovaa. Kaikki tämmöiset, mitä oli jätetty, nämä talot seisoi siinä, ne on ihan, olisi pitänyt purkaa aikoja sitten, ruosteisia juttuja, kaikki on jätetty. Ensin se oli mielenkiintoista. Mä ajattelin, että tossa olisi, vaikka siinä olisi joku tila, mitä mä voisin käyttää studiona tai niin kuin näyttelytilana. No siitä ei ole tullut mitään. Sitten oli semmoinen aika, kun mua ärsytti. Kaikki nämä niin kuin vaan heitetään pois ja ei niin kuin järjestetään niin kuin, tai siivotaan. Ja välillä mä otin yhteyttä kaupunkiin ja sanoin, että eikö te nyt pitää tehdä omaa pihaa siinä siivoa, kun on ne putket siellä ympäri kaikki. Näin. Nyt on tullut semmoinen vaihe, että nyt mä niin kuin pidän niistä, koska ne on niin hyvä semmoinen vastakohta. Tähän kaikki sliipattuu ja hienoa ja tämä on se toinen puoli. Mitä oikeastaan on muutenkin elämässä. Ei kaikki ole niin kuin semmoista kiiltokuvaa, mitä me kai joskus haluaa tehdä itsestämme, mutta on kaikenlaisia puolia.
Hyvä kysymys. Monen asian summa. Kyllästyminen Helsinkiin. Paska paikka. Asua. Voi siellä käydä, mutta ei siellä halua enää asua. Mä asuin 25 vuotta siellä. Se oli ihan tarpeeksi. Jos puhutaan tästä taiteesta, niin taiteen kannalta se oli ihan ehdoton. Mä voi olla tosi hieno olla Berliinissä esimerkiksi vaikka taiteilija, mutta ei sovi mulle. Mä tarvin rauhaa, tilaa, mahdollisimman vähän ärsykkeitä. Hanko on mahtavan kuollut paikka. Täällä ei oikeastaan mitään. Täällä on paljon tilaa. Kun sesonki on ohi, niin ei täällä näe ketään missään. Se on ihan mahtavaa, pystyy hengittämään. Täällä ei ole houkutuksia muuta kuin, jos tulee hyvä leffa, niin täällä on yksi elokuvateatteri. Kapakoissa ei tule käyty, koska täällä ei ole kuin yksi kapakka. Mutta sielläkään ei tule käyty sen takia, koska mä oon aina viikonloppuisin keikoilla kapakassa itse, niin ei mulla ole sit mitään semmoista tarvetta arkisin kapakoissakaan istua. Niin täällä on mahtavasti niinku rauhaa. Tää on ihanan kuollut paikka. Tää on kaupunki kuitenkin, että ne perustarpeet nyt saa tyydytettyä, että jos sä tarvit jotain materiaalia ja tarvit perheelle ruokaa ja näin, että ei tarvitse sitten lähteä hiihtämään 30 kilometriä saadakseen maidot pöytään tai näin, mutta muuten tää on just sillä tavalla, tää on mahtavan kuollut paikka. Se on taiteen tekemisen kannalta helvetin hyvä minulle. Joku tarvii sitä, että se asuu keskellä Berliiniä ja sitten on kaiken näköisiä ihan ikupiloita ja jäkä. Mutta mulle se ei toimi. Hangossa on satama, se on ihan mahtavaa. Mutta Hanko on ihan hirveä paikka siis heinäkuussa. Mutta se muuten kanssa ruokkii mua ihan älyttömästi. Se mustien saksalaisautojen määrä, mikä tänne tulee, ne Hellihanssenit tuolla polyrottiinkin kalusteiden kanssa tuolla terasseilla, kun ne vetelee niitä chintonikkeja ja muita, niin se on ihan helvetin ruokkivaa taiteellisesti. Mä siis vihaan sitä heinäkuuta ja sitä kaikkea, sitä estetiikkaa, mikä silmille tunkee, mutta se ruokkii mun taidetta. Et se on ihan mahtavaa kyllä, sitä tarvitaan sitä yhtä helvetillistä kuukautta tuohon noin vuoteen, niin siitä saa niin paljon matskua, että kyllä sitä sitten koko syksy ja talven tekee töitä, mitkä vetää housut alas ja näyttelee kikkeleitä sun muita. Minä olen pikkupoika ihan loppuun asti! No siis se on sikäli ihan mainio paikka, että tämä on niin kuin pieni ja sillä lailla kätevä. Täältä löytyy kaikkea, mitä niin kuin mä ainakin tarvitsen, että on löytynyt hyvät työtilat ja on kaikki niin kuin lähellä. Ja just koska mä kuvaan sitä luontoa, niin sekin on tuossa ihan nurkan takana. Niin sikäli hyvä. Se, mikä on ehkä, tänne saisi kyllä muuttaa enemmänkin taiteilijoita, että ei täällä nyt ihan niin kuin hirveästi niitä vilisen nurkilla. Että voisi hyvin muuttaa lisää. Niin tavallaan se semmoinen niin kuin taideyhteisö, niin sekin voisi olla vähän laajempi. Taiteilijoilla olisi kivaa. Se olisi hyvä juttu. Sitten toiseksi niin tietenkin se aina luo jonkunlaista niin kuin muutakin vetovoimaa ja semmoista väistämättä tietenkin jotain katsottavaa ennen pitkää, niin sitä tulee sitten näyttelyä ja muuta projektia, et se on yksi seuraus siitä. Mutta että niin mä näen sen, niin kuin, koska tämä on kuitenkin niin lähellä sivilisaatiota, siis ettei ole mahdottomia etäisyyksiä, niin tänne on niin kuin helppo tulla ja täällä on vielä suhteellisen halpa asua ja elää. Niin että se olisi niin kuin taiteilijoille ihan tosi hyvä osoite. Tervetuloa! Haluatko sitten mä laulan teille?
Oi, kuinka kaunis oletkaan, tähdet katelliset kuiski taivalta, vain sinun äänesi kuin musiikkia on, olet täydellinen ja vastustamaton. Jos niin kuin Shakespeare olisin, loisin sonetteja öin ja päivinkin, jos voisin karusonkin voittaa laulullain, sulle laulaisin aina vain. Kuvasmaata saattaisi kai, hänken Rembrandtin oppia sai, tunnen piirteesi soitossakin, jos on soittaja menoihin.